No joo. Joo, tänään on 30. huhtikuuta 2016 ja vapun aatto. Että täytyy vähän kuvata videotakin täällä. Että ollaan tää pienellä kävelyllä. Että tällaista. Tuossa on Satulinmäki, jos näkyy siellä. Niin. Joo. Tällaista pientä videota pitää nyt kuvata. Että ollaan kävelyllä. Otetaan muutama valokuva. Muutama valokuva täällä ja sitten lähdetään kotiin päin. Noin. Eiköhän jo lähdetä kotiin päinkin. Noin. Tällaista on nyt huhtikuun viimeinen päivä täällä Nummen päässä. Pilviä on. Voi tulla sateita vapunaaton illaksi tänne. Että täytyy alkaa vähitellen kävelemään kotiinkin päin. Että tällaista. Tuohon on tulos uusi rakennus. Noi. Kyllä täällä jotain näitä rakennuksia täällä Nummen päässäkin rakennella. Että tällaista. Täytyy varoa tuota aurinkoa, ettei tule sinne liikaa valoa sinne kameraan. Että tällaista. Noi. Laitetaan tälle puolelle. Noi. Voidaan taas kuvata mukavasti. On ollut huhtikuussa paljon sateita ja kylmää, niin ei oikein ole päässyt polkupyörälle, mutta nyt on muutamana päivänä ollut oikein aurinkoista. Vaikka pieni sadekuuro on ollut, niin on päässyt polkupyörälle. Se tulee joku autokin takaa. Kuvataan sitäkin. Kai se siellä näkyy, jos olkapään takana se auto. Ja toinen tulee siellä. Tuolla tulee hienompi auto. Noin. Vanha Volvo Amazoni tulee siinä, niin. Noi. Harmiko en mä ehtinyt ottaa valokuvaa siitä. Siitä vanhasta Volvosta, mikä menee siellä, niin. Olen saanut sinne Pinterestiin hienon kuvan siitä tuosta Amazonista, mikä menee mäkeen ylös. Että harmi, mutta kun oli video päällä, niin ei tullut otettua kuvaa. No. Tällaista. Toivottavasti niitä vanhoja autoja tulee vielä enemmänkin siitä aikaa myötä, että saa oikein valokuvia Pinterestiin autosivulle, tai mikä autotaulu se on siellä Pinterestissä, että sellaista kivaa. Siellä tulee joku auto taas sieltä takaa, että näkyyköhän se. No ei se niin väli, kun ei ole vanha auto, niin ei ole niin väli, että mitä sinne tulee. Noi. Siinä se menee, mikäli jää Mazda on olevina toi auto tossa. Eipä tässä sen kummempaa, että heippa sit taas tällä kertaa, heippa!